auta arvioimaan ravitsemustilaa. Vasta vain hyvin kuin osaat. Selvä. Sopi mulle. No niin, aloitetaan. Onko ruokahaluni viime kuukausina heikentynyt? Ei, ruoka maistuu hyvin. Hyvä. Onko painone laskenut viimeisen 3 kuukauden aikana? Kyllä, pari kiloa on tainnut lattia. No niin. Miten liikutte arjessa? Mä kävelin itse ja joskus mä käyn ulkona joka aamu. Hyvä. Onko teillä ollut viime kuukausina vakava sairautta tai psyykkistä stressiä? Ei ole. No. Onko teillä muistiongelmia tai masennusta? Ei, muisti toimii vielä hyvin. Hyvä. Tiedättekö painone ja pituutenne niin, että voimme laskea painoindekseen? Kyllä, on 165 senttimetriä ja paino 68 kiloa. No niin, eli BMI on noin 25. Onko se hyvä? Se on hyvä. Ei haittaa. Asutteko kotona vai hoivakodissa? Mä asun kotona. Käytätkö useita lääkkeitä päivittäin? Kyllä, muutama lääkettä. No niin. Onko teillä painihaavoja tai ihurikkoja? Tällä hetkellä ei ole haavoja tai ihurikkoja. No niin. Montako ateriaa syötte päivässä? Mä soin 3 ateria päivässä. Mutta joskus, kun tuntuu nälkä, mä soin enemmän. Hyvä.